Sanna kai se vähän niinku sumopainija. Se on samanlainen vaippa ja töitä. Mitä te teette? Pelataan. Mitä te pelaatte? Autopeli. Mikko, tuu tänne joko. Mikäs tämä on? Elokuun 30. päivä. Näytä, Anu, mitä sä ajat. Annakaa, se tulee Anu syli. Sylissä. Pieni koira. Miksi Mikko kympin saa? Viikkoraha. Eikö sinä nyt ole saanut viikkoraha? Ei mulla ole kymppiä. Ei saanut sä? Ei mulla. Ja sun kukkaru? Haluatko sä kolikoina? Kolikoina? Okei. Tuossa on viitonen. Sen kympin, siis kukkaron. Osiks sä sen parvekkeelta? Voi pitää tulkko. Tuolla. Missä nyt on? En tiedä.